Tervetuloa KRP Classic jälkeiseen lähtökorneriin ja otteluhan päättyi 6-7 Classicille. Sami, minkä takia Classic oli tänään maalin parempi? Saatiin hyvin tapettua se vitosen jäähy ja muutenkin toi liiga saatiin puolustettua. Loppujen lopuksi kuitenkin ihan hyvin, vaikka omiin tulikin. Ja saatiin tarvittavat maalit alkuun heti sillä. Maanantaina kohtaatte jälleen kerran Tampereen Areenalla. Millä asetelmilla tätä ottelua kohden? Meidän pitää lähteä paljon paremmin, se on ihan selvä asia. Tarkemmin pitää puolustaa paljon, että vastustaja kyllä turhaan helpolla pääsi maalit. Kiitoksia Sami. Pöllö. Tänään KRP oli maali huonompi. Minkä takia? Pelin alussa vähän nukuttiin siinä, että taidetaan saada 4-0, mutta me loppua kohti parannettiin koko ajan pelimistä. Tarvii jatkaa samalla kaivaa maanantaina. Joo, sitten maanantaista. Millä asetelmilla kaivetaan voittoa? No jatketaan tähän mihin jäätiin, että kyllä me oltiin parempi tosiaan kolmannessa selvästi kuin vastustaja. Palloa maille ja äijää sinne ja kyllä se sinne menee kun vetää tarpeeksi. Hyvä. Kiitoksia pelaajille. Kiitoksia. Kiitoksia. Vähän henkiä kyllä. Tervetuloa KRP Classic jälkeiseen lähtökorneriin ja otteluhan päättyi 6-7 Classicille. Sami, minkä takia Classic oli tänään maalin parempi? Saatiin hyvin tapettua se vitosen jäähy ja muutenkin toi liiga saatiin puolustettua. Loppujen lopuksi kuitenkin ihan hyvin, vaikka omiin tulikin. Ja saatiin tarvittavat maalit alkuun heti sillä. Maanantaina kohtaatte jälleen kerran Tampereen Areenalla. Millä asetelmilla tätä ottelua kohden? Meidän pitää lähteä paljon paremmin, se on ihan selvä asia. Tarkemmin pitää puolustaa paljon, että vastustaja kyllä turhaan helpolla pääsi maalit. Kiitoksia Sami. Pöllö. Tänään KRP oli maali huonompi. Minkä takia? Pelin alussa vähän nukuttiin siinä, että taidetaan saada 4-0, mutta me loppua kohti parannettiin koko ajan pelimistä. Tarvii jatkaa samalla kaivaa maanantaina. Joo, sitten maanantaista. Millä asetelmilla kaivetaan voittoa? No jatketaan tähän mihin jäätiin, että kyllä me oltiin parempi tosiaan kolmannessa selvästi kuin vastustaja. Palloa maille ja äijää sinne ja kyllä se sinne menee kun vetää tarpeeksi. Hyvä. Kiitoksia pelaajille. Kiitoksia. Kiitoksia.